kertomanne. Kyllä, eli tämä tilaisuus nauhoitetaan. Joten jos teillä on nyt kiire mennä jonnekin, mutta esimerkiksi syömään, niin voitte tehdä myös niin. Elikkä tämän luentokerran tarkoituksena on kaikessa yksinkertaisuudessaan käydä läpi, mitä me tänä vuonna tehdään ohjelmistotuotannon harjoitustyönä ja vähän puhua siihen liittyvistä aiheista, koska työ on vähän erilainen kuin aikaisemmin. Työ on itse asiassa vähän erilainen kuin mitä normaalisti on ylipäänsä tehty. Eli käytännössä tänä vuonna ohjelmistotuotannon harjoitustyö kulkee nimellä Sääapuri. Ja se on tällaisen kuin Nuotio-nimisen yrityksen tekemä tuote. Eli periaatteessa, mitä laitoin kurssisivulle jo aikaisemmin viime viikolla, eli se mikä ei ole muuttunut tänä vuonna on se, että me edelleen tehdään vaatimusmäärittely ja suunnitelma ohjelmalle osana tätä kurssiharjoitustyötä. Varsinaisesti ohjelmointitaitoja ei tarvita, ei niitä välttämättä osatakaan, mutta tietysti jos haluaa kohdata jotain, tehdä jonkinnäköistä prototyyppiä, mitä nyt sitten ikinä katsokaa tarpeelliseksi, niin ei sitä varsinaisesti kielletty ole, mutta projektissa ei tarvitse ruveta devaamaan mitään, ei tarvitse ohjelmoida riviäkään. Tietysti, koska me kuitenkin halutaan tehdä sellainen vaatimusmääritelmä, joka toimii niin kuin me oikeasti oltaisi tekemässä jotain, niin tietysti ohjelmointiasioita pitää ymmärtää, teknisiä yksityiskohtia, muuta sellaista, mitä ylipäänsä on mahdollista toteuttaa softaprojektissa. Ja jo tässä vaiheessa sanon, että se mikä on aikaisempina vuosina ollut aina ongelma, on se, että täytetäänkö tätä dokumenttia nyt silleensä, että me ollaan kurssilla tekemässä harjoitustyötä, jolloin vaatimusmäärittelyihin tulee jotain juttuja, tyyli esimerkiksi sitä harjoitustyö toinen vaihe viivästyy tai jotain tällaista, niin ei, vaan nämä dokumentit tulee suunnitella siten, että ajattelette itsenne niin kuin ohjelmistotoimittajan näkökulmasta tai että tilaatte softaa tai määrittelette, että jos te tekisitte oikeasti tällaisen softan, niin tällaisia vaatimuksia mä sille asettaisin. Eli periaatteessa vaatimusmäärittely. Miten ohjelman on tarkoitus toimia, mitä ohjelma tekee, miten sitä ohjelmaa käytetään, mitä vaatimuksia sillä on, toimii tietyillä alustoilla, antaa tietyntyylisiä vastauksia, on käytettävissä, vaikka henkilö olisi värisokea, muita tällaisia. Käyttöliittymä, onko siinä painikkeita, valikoita, vapaa tekstikenttä, puhutaanko sille ohjelmalle, näyttääkö se jotain grafiikkaa. Ja siis käytännössä kaikki tällaiset asiat. Ja niin kuin jo muutama kertaa mainitsin, vaatimusmäärittely. No se mikä tämän vuoden keissi sitten on, eli tämä kuvaus tälle Sääapuri-ohjelmalle. Tietysti se, että meillä on kuvitteellinen lappeenrantalainen ohjelmistoalan yritys Nuotio Oy, joka valmistaa kännykkävihdepalveluita. Nuotiolla on noin 8 henkilöä töissä ja se toimii tuossa Teknopoliksen tiloissa Naapuritalossa. Käytännössä se mitä tällä ajan takaa on se, että meillä on yritys, joka ei ole varsinaisesti mikä kovin iso kokoinen, sillä ei ole kaikkia maailman resursseja käytettävissä, joten suhteuttakaa se tähän omaan suunnitelmaanne. No Nuotio Oy haluaa tehdä kännykkäohjelman, mahdollisesti myös selaimessa toimivan ohjelman, joka hyödyntää Ilmatieteen laitoksen avointa dataa. Ilmatieteen laitoksen avoimesta datasta me saadaan sääennusteita, pitkäaikaisennusteita, lyhytaikaisennusteita, kaikenlaista tietoa
eri paikkakunnilta, jopa eri kaupungin osista. Ja Nuotio Oy:n ajatuksena on se, että tehdään tällainen ohjelma, jolla käyttäjä pystyy selvittämään esimerkiksi tällaisia tapauksia, että olen lähdössä Merenlahteen sienestämään, siis tuohon vähän matkan päähän metsään, tarviko ottaa sateenvarjoa mukaan, olen lähdössä illalla leffaan, minkähän verran, mitä paljon siellä on pakkasta, jos menen pistohiekkaan, se on matkailukeskus tuolla tästä pohjoiseen, ensi viikon loppuna, sataako siellä vettä, tai olen just nyt lähdössä lenkille, millainen sää on esimerkiksi vaikka Rauhan liikuntakeskuksessa, tai jotain hyödyllisempää, ensin lähin auki oleva terassiravintola, joka alueella paistaa aurinko, tai lähin leirintäalue, jossa ei ensi viikon loppuna pitäisi sataa vettä. Tällaisia asioita. Eli käytännössä meillä on oikea palvelu, josta me saadaan sääennustetietoja, sadetietoja, tuulitietoja, voiko pelata golfia, onko ukkosta, kannattaako lähteä lennättämään leijaa tai lähteä vaikka purjehtimaan, tuuleeko ensi viikolla. Näin päin pois. Ja ajatuksena on yhdistää se tieto tällaiseen uuteen ohjelmaan, jolla sitten voi tehdä hakuja, kyselyjä liittyen tähän säätietojen hyödyntämiseen. Käytännössä käyttäjät voi käyttää ohjelmaa ilmaiseksi, mutta maksullisilla käyttäjillä on jotain lisäominaisuuksia. Voi lisätä erilaisia mielenkiinnon kohteita, omia juttujaan sinne. Missä tykkää käydä lenkillä, missä tykkää käydä kalassa, missä pitää purjevenettää, mille golfkentälle omistaa green cardin. Tällaisia normaaleja opiskelijoita lähellä olevia ongelmia. No suosikki ravintola on muuta vastaavaa. Siis käytännössä, että voi monimutkaistaa näitä hakuehtoja. Okei, no siis. Se, mikä tänä vuonna tässä hommassa on erilaista verrattuna aikaisempiin vuosiin, periaatteessahan me tällä kertaa pyydetään suunnittelemaan ohjelma, niin kuin aina aikaisempina vuosina ennenkin, mutta tällä kertaa me tuodaan tähän uusi konsepti, avoin data, open data. Meillä on oikea palvelu, siis ihan oikeasti palvelu, mitä hyödyntää monet kaupalliset säätietopalveluita ja muita tarjoavat yritykset. Ilmatieteen laitoksen kautta, ja se tarkoituksena on suunnitella se ohjelma siten, että se hyödyntää niitä tietoja, mitkä siitä palvelusta on saatavilla. No, koska open data, avoin data ei välttämättä ole ihan hirvittävän tuttu konsepti, niin ajattelin ottaa tuosta Jyrki Kasvin esityksestä muutaman keskeisen konseptin esiin. En tietysti käydä tätä ihan kokonaisuudessaan läpi, mutta tässä on pari hyvää pointtia siitä, mitä open data on. Siis käytännössä ajatuksena on se, että annetaan data julkisesti saataville. Esimerkiksi vaikka säätiedot, karttatiedot, kunnalliset, pysäköintimaksutiedot, muut. Siten, että se on laillisesti saatavissa, teknisesti saatavissa ja maksutta uudelleen käytettävissä. Käytännössä siis tämmöinen toiminto, mikä mahdollistaa enempi tai vähempi valtion tai kunnan tietokantojen, palveluiden, muiden hyödyntämisen tällaisissa uusissa palveluissa, jotka voi sitten hankkia tai tuottaa jotain lisäarvoa sillä datalla, mikä on saatavilla. Aineistoa on ihan hirvittävästi jostain sähköverkoista, viemäriverkostoista, tieliikennejutuista, lainsäädännöistä, toimiluvista, kaavoituksista, kaikesta vastaavasta. On hirvittäviä määriä dataa olemassa. Ongelma on vaan siinä, että se on hirvittävän vaikea saada käyttöön. Ja monesti ongelma on siinä, etteikö sitä annettaisi sitä tietoa. Ongelma on siinä,
että kuka ihmiset ei tiedä, mistä sitä haetaan, sitä tietoa. Ja sen takia esimerkiksi tämmöinen datan avaaminen, open data juttu on nimenomaan ajateltu, että se parantaa julkishallinnon läpinäkyvyyttä, lisää innovaatioita, luo uutta liiketoimintaa, kuten tässä meidän esimerkkikeisissä tämän nuotion uusi sääakuripalvelu, tai tehostaa hallintoa. Mä en ole varma, oliko se nyt näissä kalvoissa, mutta esimerkiksi erässä EU-maassa havaittiin miljardien veropetos sen ansiosta, koska näitä tietokantoja alettiin availemaan ja huomattiin, että eräs yritys pyöritti rahojaan hyvin luovalla tavalla siinä eri maiden välillä. Okei, no käytännössä mitä meillä on jo olemassa? No joku tämmönen duunitori, joka antaa kaikki työvoimatoimiston ilmoittamat avoimet työpaikat tämmöisenä karttapalvelutietona. Sen sijaan, että sun pitäisi etsiä kirvesmiehen hommia, insinöörin hommia, ATK-asentajan hommia, ohjelmoja, programmeria, senior manageria, millä nimellä nyt ikinä satutaankaan C-kooderin työtä myymään, niin se palvelu piirtää nämä avoimet työpaikat kartalle, jolloin käyttäjät pystyy sen sijaan, että ne ihmettelisivät, että millähän nimikkeellä tätä työtä hakisi, niin katsomaan, että mitä on tarjolla tässä lähialueella tai jossain järkevän matkan päässä. Vastaavasti, no tietysti tässä on näistä yli, mitä on tähän mennessä tehty, mennään vähän eteenpäin, niin esimerkiksi Virossa on koko lainsäädäntöketju laitettu avoimeen dataan. Eli periaatteessa kuka tahansa voi missä vaiheessa tahansa mennä katsomaan, mitä ollaan tekemässä, mihin mikäkin juttu on menossa. Kuten tässä esityksessä huomautetaan, niin Suomessa periaatteessa ollaan ihan samassa tilanteessa, mutta se papereiden jäljittäminen oikeasta virastosta, oikeasta toimistosta on erittäin vaikeaa. Ja tietysti jos ajatellaan ihan käytännöllisempiä ongelmia, niin jos rakennetaan jotain tai vaikka remontoidaan jotain tai halutaan valittaa jostakin jonnekin niin, tai pyytää lupa jollekin asialle, niin tämmöiset open data-palvelut sisältää mahdollisuuden myös esimerkiksi jäljittää jotain sellaisia asioita, kun esimerkiksi vaikka tuon asfaltissa olevan reijän omistajan Espoossa. Onko se vesijohto juttuihin liittyvä viemäröintiä, sähkölaitoksen hommia, datayhteyksiä, mitä ikinä onkaan, tai yksinkertaisesti, jos ajatellaan niin päin, että henkilö haluaa rakentaa tontillensa vaikka jonkun autotallin tai vastaavaa, niin tiedetään, mistä kohtaa menee viemäriputket, sähkökaapelit, meneekö sinne alla joku kuitulanka tai muuta. Esimerkiksi täällä Lappeenrannassa tällaisille asioille olisi varmastikin hyötyä, koska joka kerta, kun tuossa mäessä kaivetaan jotain, niin täältä on nettipäivän verran poikki, koska se kaivinkone löytää sen kuitukaapelin tuosta mäestä. Vastaavasti, no meillä ylipäänsä on tämä tieto jossain, mutta yhtenä kehitysapukohteena muun muassa Egyptiin on tehty sitä, että on Kairosta kartoitettu näitä, että missä kaiken maailman viemäriverkkoja, sähköjohtoja ja muita menee. Jos ollaan isossa kaupungissa, varsinkin vähän vanhemmassa kaupungissa, missä on paljon uudelleen rakennettuja juttuja vaan edellisen päälle, niin tällaisten asioiden tietäminen voi olla hyvin vaikeaa. Okei, no. On tietysti se, että mitä voidaan visualisoida, mitä voidaan esittää, jotain julkisen tiedon näkyvyydestä, muusta. Valtiovarainministeriön hallinnonala, sosiaali- ja terveysministeriö, opetus- ja kulttuuriministeriö, tällaisia asioita. Käytännössä siis toisin sanoen open datalla pystytään tekemään kaikenlaista jännää, kuten esimerkiksi tässä vaikka kerätty eri luontaistuotteiden
toimivuudesta olevia listoja. Vihreä T, joku D-vitamiini. Muistaakseni St. John's Wort oli joku ratakuisma tai tällainen toimii esimerkiksi. Itsehoitotuotteena, kun yhdistellään tarpeeksi monta tietokantaa ja sitten kun mennään listaa alaspäin, niin päästään sellaisiin tuotteisiin, joista ei välttämättä ole niin paljon tutkimusdataa. Mutta käytännössä siis hommahan me on ihan data miningia ja tietokantojen yhdistämistä. Että sinällään. Okei, no siis Open Datalla haetaan jotain tollaista asiaa. No, mitä me ollaan sitten tänä vuonna tekemässä? No, Ilmatieteen laitoksella on sinällään miellyttävä palvelu tuohon Open Dataan, että sitä kautta voidaan kohtuullisen yksinkertaisesti päästä käsiksi tähän aineistoon. Eli täältä Ilmatieteen laitoksen avoin data-palvelun kautta voi kuka tahansa rekisteröityä katselemaan näitä sääennustetietoja tai säärintamatietoja, muuta vastaavaa. Käytännössä tämä palvelu saattaa alkuun näyttää vähän pelottavalta, mutta no, se ei maksa mitään. Toisekseen se toimii kohtuullisen simppelisti. Jos meillä esimerkiksi on tilanne, että me halutaan katella jotain, vaikka sääennusteita muuta, niin täällä on ohjeet sille, minkälaisia hakuja meidän pitää tuonne niin kuin Ilmatieteen laitoksen suuntaan antaa. Ainoa asia, mitä se vaatii, on se, että pitää olla etukäteen rekisteröitynyt henkilö, koska ne ei ihan täysin kenen tahansa käytettävissä ole, mutta ne on sinällään avoimia, että tuon avaimen saa rekisteröitymällä niin saman päivän aikana ja se ei maksa mitään. Jo, esimerkiksi minun avain on tuossa. Sitä nyt ei kannata kirjoittaa ylös, hankkikaa oma, mutta kuitenkin jos me halutaan vaikkapa missä kohtaa se täällä oli, niin Helsingin säätiedot, niin me voidaan tollanen haku tänne pullauttaa. Okei, tää näyttää ehkä pelottavalta. Tää on periaatteessa vaan XML-tiedosto, mitä me saatiin. Tää vaatii vähän tulkitsemista, mutta siinä on ohjeet siellä avoin data-palvelussa sille, että mitä näissä sanotaan. Jos me nyt katsotaan, mitä tässä me on kerrottu, niin esimerkiksi tuossa sanotaan, että begin position ja end position, eli meillä on tunnin aikavälit tässä, intervallit ennusteille. Ensimmäinen ennuste on kello 11, 31. tammikuuta, ja viimeinen ennuste on huomisillalle 10. illalta 1. helmikuuta. Sitten siinä on muotoilutietoa, kaikenlaista muuta lisätietoa. Ja sitten tässä on oikeastaan se varsinainen data. Okei, no se näyttää aika pelottavalta, mutta tällä alapuolella on itse asiassa selite sille. Eli se on käytännössä vaan lista numeroita. Ensimmäinen kertoo korkeuden merenpinnasta, toinen sen mittaushetkellä tai arvioidun lämpötilan, ilmanpaineen, kosteusprosentin, tuulen suunnan, tuulen nopeuden ja näin päin pois. Ja ne lähtee aina tästä liikkeelle. Tossa on itse asiassa yksi tommonen tietue, koska tossa 7 metrin korkeudessa merenpinnasta ollaan ja tossa alkaa taas sit seuraava tietue. Elikkä tästä jos katsotaan, niin Helsingissä 7 metrin korkeudessa merenpinnasta, 11 astetta pakkasta, ilmanpaine, kosteusprosentti, mitä siinä nyt sitten olikaan, mutta käytännössä
Elikkä nyt on miinus 10.8, tunnin päästä on miinus 10.5, sitten, missä kohtaa se katkee, no kuitenkin. Pointti on se, että näitä datagrammeja on täällä sen verran, että niitä sitten huomenna, esimerkiksi siinä viimeisessä ennusteessa, tossa on viimeinen datagrammi, ei oo kuin 2,5 astetta pakkasta. Vastaavasti, jos me haluttais Lappeenrannasta sama tieto, niin me voidaan vaihtaa vaan mittauspaikkaa. Me nyt satun tietämään, että se Lappeenranta nimellä sen hakee. Ja nyt me saadaan saatiin vastaavat tiedot Lappeenrannasta. Eli täällä me ollaan jo 77 metrin korkeudessa merenpinnasta. Täällä on nyt 13,6 astetta pakkasta ja niin päin pois. Nämä selitetään kyllä niissä ohjeissa. Tämä ei loppujen lopuksi ole kovin monimutkainen asia. Vastaavasti, jos me halutaan vaikka katsoa lämpötilaa kartalla, niin me voidaan ottaa toinen kysely. Ja me saadaan tällainen hajaumakartta. Nyt joudun ikävä kyllä myöntämään, että mä en ole ihan 100% varma, missä kohtaa tässä menee Suomen rajat. Mutta se johtuu siitä, että se kartta overlay itsessään tulee toisaalta. Tää tulisi niin kuin päällemmäiseksi leijeriksi sen kartan päälle. Mut kuitenkin kutakuinkin tuossa kohtaa suunnilleen ollaan arvatenkin Lappeenrannan tietämillä. Vastaavasti, jos me halutaan samasta kartasta ottaa toi ultraviolettisäteilymäärä, niin siihen on olemassa kanssahaku. Laitetaan tuohon vaan, muistaakseni noin. Kyllä, tänään ei Suomessa kuole ultraviolettisäteilyyn. Eli siis yksinkertaisesti näin. Eli kaikenlaista dataa tulee sieltä. Ja pystyy ja on saatavilla selvitettävissä pienellä tulkitsemisella ja tutkimisella. Elikkä yhteenvetona, mitä tää nyt sit loppujen lopuksi tarkoittaa? No, meillä on oikea palvelu. Tutustukaa siihen, katsokaa mitä sieltä löytyy, minkälaista aineistoa siellä on, minkälaisia juttuja sieltä pystyy etsimään. Sen lisäksi meillä on toinen ohjelma, tämmöinen kuin Aika-Akuri-niminen ohjelmisto, joka on Nuotion edellinen tuote. Minä en ole speksannut sitä. Siitä palvelusta voitte sanoa ottavanne vaikka niin kuin ravintoloiden aukioloaikoja tai palvelutietoja tai muuta sellaista. Se on niin kuin tämmöinen yrityksen edellinen tämmöinen keltaiset sivut -tyyppinen ohjelmisto, joka esimerkiksi osaa kertoa tälle sääapuriohjelmalle, että missä kaupungin osassa Lappeenrannassa on sellainen anniskeluravintola kuin Raittinen tai mikä säämittausasema on lähimpänä Rauhan kylpylää tai liikuntakeskusta, tällaisia asioita. Sen saatte speksata itse, minkälaista tietoa te tuolta Aika-apuriohjelmiston puolelta oletatte saavanne. Sääapuriohjelmisto on sitten se, minkä te varsinaisesti suunnittelette. Se sisältää nämä käyttöliittymäpuolet ja vaatimusmäärittelyt ja muut vastaavat asiat. Eli jos otetaan jotain ajatuksia siitä, että minkälaisia juttuja nyt kannattaa lähteä funtsimaan, kun rupeaa tuota ohjelmaa speksaamaan. No ensinnäkin, millä laitteilla ja mitä rajoitteita niissä laitteissa on. Kun ajatellaan, että me halutaan tehdä ohjelma, millä voi kysyä varsin niin kuin monimutkaisiakin asioita, ja meillä on käytössä ainoastaan tämän kokoinen näyttö, niin se aiheuttaa jonkinlaisia rajoitteita. Jos me halutaan tehdä ohjelma, jota voi käyttää
tietokoneella ja kännykällä, niin miten se vaikuttaa siihen sen suunnitteluun, miten käyttäjä syöttää tietoa, ne esimerkkikysymykset, jotka tuossa mainitsin aikaisemmin, on ainoastaan niin kuin konsepteja, minkä tyylistä dataa käyttäjän pitäisi pystyä selvittämään tai minkälaiseen käyttötarkoitukseen asioita pitäisi pystyä selvittämään. Koska jos me halutaan tehdä ohjelma, jonka tarkoituksena olisi tuommoisesta vapaasta tekstikentästä parsia paikka, aika ja toimintatarkoitus, niin se ei onnistu 8 hengellä. Se ei välttämättä onnistu 80:lläkään hengellä. Joten miettikää sitä, että miten käyttäjä oikeastaan kertoo sille ohjelmalle, että on lähdössä ulkoilemaan johonkin paikkaan, johonkin tiettyyn aikaan ja aikoo olla siellä niin ja niin kauan. No mitä tietoja aika-apurista tarvitaan? Minkälaisia palveluja Ilmatieteen laitoksen palvelusta tarvitaan? Ja tietysti miten näitä voi yhdistellä, minkälaisia ominaisuuksia siihen sääapuriin silloin saadaan. Ja sitten tietysti näiden asioiden lisäksi kaikki perusohjelmistoprojekteihin liittyvät ongelmat, joista Uolevi varmasti on kertonut teille lisää. Tai ainakin nauhoittanut luentoja, joissa kertoo teille asiasta lisää. No, templaattidokkari löytyy kurssin noppasivuilta. En nyt rupea sitä tähän erikseen etsimään. Se on käytännössä dokumentti, pohja, joka sisältää niin kuin käyttäjäryhmiä, käyttöliittymäkuvausta, vaatimuksia ja kaikkea tällaista. Aloittakaa sillä, täydentäkää sitä tarpeen mukaan, muokatkaa sitä tarpeen mukaan, lisäilkää asioita. Jos teidän mielestä tai haluatte painottaa jotain tiettyä juttua, mille siellä ei löydy kunnollista järkevää kohtaa, niin lisätkää sinne sellainen. Se on vain jotain, millä te pääsette alkuun. Ja 60 vaatimusta pitäisi ainakin löytyä tämän tyylisen ohjelman tekemiseen. Eli mitä ominaisuuksia, mitä toiminnallisuuksia, rajoituksia, tarpeita, vaatimuksia, käytännöllisiä asioita, tehokkuuteen liittyviä juttuja. Ihan mitä keksitte vaatia siltä ohjelmalta. Okei. Okay. No työn toteutuksesta, se mitä nyt käytännössä ruvetaan tekemään on se, että suunnitelkaa oma sääapuri, hyödyntäen pohjadokkaria. Jos siellä jossain mainitaan jotain ryhmätyöhön liittyvää, niin se johtuu siitä, että minä en huomannut deletoida sitä viimevuotisesta pohjasta. Tänä vuonna tämä projekti on yksin tehtävä työ, tai siis itsenäinen tehtävä. Saatte toki keskustella asiasta, vaihtaa ajatuksia, muuta, mutta jokainen tekee oman työnsä ja älkää kopioiko toisilta, niin tää on enempi tai vähempi mielikuvitustehtävä. Ja se, että te rupeatte siinä kopioimaan toisiltanne, on hieman ikävää. Okei, no ensin suunnittelette alustavan version, sen jälkeen saatte jonkun toisen tekemän työn arvioitavaksi. Tehkää siitä arvio ja sen jälkeen saatte tietysti omasta työstänne toisen tekemän vertaisarvion, minun mahdollisesti Uolevin arvioiman, kommentoiman version tuosta ykkösdokkarista, jonka pohjalta sitten viimeistelette sen työnne. Käytännössä ekassa vaiheessa 1-3 pistettä, vertaisarvioinnista saa saman verran ja lopullisesta työstä annetaan taas 1-4 pistettä. Käytännössä maksimi on 10 ja jokaisesta vaiheesta pitää saada vähintään 1 piste, että harjoitustyö pääsee läpi. Eli vaikka siellä muistaakseni taisi 5 tai 6 pistettä oli läpipääsyraja, niin se ei tarkoita sitä, että te voitte vertaisarvioinnin jälkeen lopettaa homman kesken. Kolmosvaiheesta pitää myös vielä palauttaa jotain. Ja lisäohjeet tulee sitten noppaan, niin kuin tähänkin asti. No alustavasti aikataulu työlle on tämä. Tätä ei vielä löydy nopasta, mutta jotain tämän tyylistä se tulee olemaan. Eli tämä ensimmäinen vaihe, suunnittelu,
voitte aloittaa työt vaikka välittömästi, jos siltä tuntuu. Tätä on ainakin nyt ensi kuukausi aikaa työstää. Sen jälkeen teillä on pari viikkoa aikaa kommentoida toisen opiskelijan tekemä versio, ja sen jälkeen teillä on vielä noin kuukausi aikaa viimeistellä se teidän työnne loppuun. Eli käytännössä ei mikään massiivinen hoppu, mutta kuitenkin koko ajan jotain pientä työn alla. Ja noppaan tulee aikataulut, muut asiat, jotka voi kiinnostaa tai koskea tätä hommaa. Okei, tässä vaiheessa kysymyksiä. Oikein hyvä asia. Varmasti jotain tulee mieleen, totta kai. Vastailen sähköpostilla, voi tulla jopa käymään tuolla vastaanottotunnilla torstaina 10-11. Siellä saa lisäohjeita ja tosiaan noppaan tulee juttuja sitä myötä, kun niitä saadaan speksattua. Nämä kalvot tulee sinne tämän esityksen jälkeen. Tämä nauhoitus, mikäli tästä nyt tuli yhtään mitään, menee YouTubeen ja linkki tähän nauhoitukseen tulee kanssa saataville sinne kurssisivuille. Ja tosiaan Ilmatieteen laitoksen sivulta löytyy kaikki ne avointa dataa koskevat jutut. Voitte minun puolesta tehdä tunnukset sinne, lukekaa ne käyttöehdot ja tehkää niin kuin niissä sanotaan. Että ei ainakaan nyt päädytä mihinkään blokattujen sivustojen listalle. Ilmatieteen laitoksen suuntaan se ei olisi kovin mukavaa. Okei, vielä joku viimeinen kommentti, valittamisen aihetta, palautetta. Jees. Saisiko ne deadlineit näkyviä taas? Joo. Tuossa. Ne on kaikki maanantai aamu kello 8. Elikkä on vielä viikonloppu hätäpäissä hit. Niin viikonloppu aikaa hätäpäissä hitsata kasaan jotain, jos meinas kokonaan unohtua härkystyö. Okei, muita kommentteja kysyttävää. No niin, oikein kiva juttu. Ei mulla muuta, menkää vaikka syömään ja hyvää viikonloppua, jos ei muuta.